saattaa olla sellainen homma, että Hudon lähtee pitkäksi aikaa pois. Voiko se noin, että Jay lähti tyyliin? Se lähti samaan aikaan, kun ne tuli tuossa ovessa. Joo, mulla on kädet näkyvillä, Onkin kädet tyhjänä. Hyvä, kävele tänne päin, poliisi on varautunut aseen käyttöön. Ja kävele tänne päin, kädet tyhjänä. Ja tule tänne päin, kädet tyhjänä. Muut asunnossa oli ja tappakoon. Tule tänne päin. Koira ei pure, jos olet nätisti. Koira ei pure, jos olet nätisti. No niin, sitten sinne. Vedä pois edelleen. Ja kaikki asunnossa olevat yksi kerrallaan, kädet tyhjänä ulos asunnosta, poliisi on varautunut aseen käyttöön. Jos tuutte aseen kanssa ulos asunnosta, poliisi ampuu. Tule ulos, kädet näkyvillä, kävelee ovea kohti, vetää huppua päin. Kädet näkyviin! Ja kävele tänne päin. Hyvä, pidä kädet näkyvillä. Koira ei pure, oo ihan nätisti. Toiseen laitaan. Kävele häntä kohti. Tule minä, tule! Hyvä. Ja heti vaan sinne. Hyvä. Ja toinen henkilö ulos asunnosta. Soittele molemmat käskytystä. Asunnon ovi auki, robotti ovella. Ja poliisi on rapussa. Kaikki asunnossa olevat yksi kerrallaan, kädet tyhjänä ulos asunnosta. Poliisi on varautunut ampuma-aseen käyttöön. Jos tuutte kädet tyhjänä, niin hyvä. Jos tuutte ampuma-aseen kanssa ulos asunnosta, poliisi käyttää. Ja aloitettiin asunnon tarkastus. Henkilöt kertoo, että ei kukaan. Istu! Koira ovella ensin. Se voi olla, että siinä kuvaa sitten. Odota, kuva tulee. Ollaan lyhyen. Joo. Tää kattoo mies. Tähän asti. Niin. Voidaan laittaa. Näytänkö pistet? Näytä vaan. Istu! Tää liikkuu.